Gallupeja johtava kokoomus on esittänyt hiljattain, että Veikkauksen ja Alkon monopoliasemat puretaan. Verkkouutiset kysyy kokoomuksesta, miksi tämä pitää tehdä. Kokoomuksen kansanedustaja Sinuhe Wallinheimo, tervetuloa haastatteluun. Kiitos. Kerro mulle ihan alkuun, että mikä monopoleissa kokoomuksen mielestä mättää? No, kaikkinensa niin puhutaan aika pienestä maasta, kuten Suomi. Me ollaan aika syrjäisessä lokaatiossa täällä Euroopassa ja kaikkinensa kilpailun lisäys tämmöisessä paikassa olisi valtava hyvä. No sitten mennään tähän, että onko nämä monopolit tarpeellisia tai yleensäkään niin kuin kannattaako niin kuin semmoisilla markkinoilla, joita voisi olla muunkinlaisesti järjestetty kuin monopoleilla, niin tämän kaltaisessa maassa järjestää. Ja me ollaan tultu aika pitkälle siihen lopputulemaan, että monopoleista ja monopolimaisesti toimivista aloista pitää pikkuhiljaa päästä Suomessa eroon ja sitä kautta lisätä kilpailua. Alkon monopolia perustellaan päihdehaittojen ja Veikkauksen monopolia pelihaittojen ehkäisyllä, niin onko tämä uskottava väite vuonna 2022? No, Alkon itse asiassa, mehän tehtiin tuossa 2018 alkoholilain uudistus, josta oli paljon polemiikkia silloin, että nyt niin kuin lähtee sitten haitat nousuun. Päinvastoin itse asiassa sen jälkeen alkoholin kulutus Suomessa on tullut melkein 10% alaspäin. Ja siis tämähän on ollut niin kuin sekä veropoliittisesti että sosiaalipoliittisesti valtava hyvä uudistus. Ja tätä pitää niin kuin jatkaa. Ja kaikkinensa se, että Alkon monopolin kautta taitaa mennä noin kolmasosa kaikesta kulutetusta alkoholista, niin onko se oikeasti niin kuin enää siis monopoli? Ja pystytäänkö siellä niitä terveysvaikutuksia hakemaan, mitä niin kuin monopolin kautta pitäisi, ja meidän vastaus on, että ei. Ja Veikkauksesta taas sitten, niin Veikkaus on tällä hetkellä hyvin turbulentissa tilassa, ja varsinkin tuo digipelaaminen on lisääntynyt nyt niin paljon, ja niihin nyt ei päästä niihin haittoihin sitten kiinni, kun täällä valvotaan vain ja ainoastaan Veikkausta, ja kaikki muut jää valvomatta, ja sitä kautta tulee pelihaittoja paljon. Eli Suomesta ei tule tämmöistä villiä länttä, jos nämä monopolit pudotaan, niin miten sitten kokoomus haluaa ehkäistä näitä haittoja? No itse asiassa ei varmasti tule villiä länttä, että kyllähän meillä nyt Euroopassa oikeastaan melkein kaikkialla muualla nämä jotenkin muuten on ratkaistu. En usko kaikkinensa, että nämä niinkään tulee vaikuttaa sitten niihin haittoihin, jos katsoo tätä alkoholiuudistusta, kuinka se on sitten tuonut alaspäin jopa sitä kokonaiskulutusta. Ja sitten nimenomaan tässä Veikkauksen kohdalla nyt, kun todellakaan ei päästä niihin haittoihin kiinni, niin sitten jos me tuotaisiin kaikki sääntelyn piiriin, avattaisiin se digipuoli nyt sitten lisenssijärjestelmä, jossa Veikkaus varmasti olisi yksi hyvä toimija, niin kaikki toimisi sitten samojen sääntöjen alla samalta viivalta ja näin me päästäisiin sitten paremmin myös siellä puolella haittoihin kiinni. Veikkauksen osalta kokoomus on sanonut, että monopolin purkaminen pitäisi kirjata hallitusohjelmaan, niin miten arvioit, että löytyykö muista puolueista tukea tälle? No mä toivon ihan, siinä on niin kuin oikeastaan nämä kaksi perusprinsiippiä, eli just tämä, että me ei todellakaan päästä nyt niihin haittoihin kiinni, lisenssijärjestelmään päästäisiin niihin kiinni, ja toinen on sitten tämä, että Veikkaus tällä hetkellä menettää miljoonia kuukaudessa, ja mitä pidemmälle me tätä niin kuin viivytetään, niin se tulopohja, se on jo nyt aika lailla romahtanut, mutta että se romahtaisi vielä enemmän. Ja kuitenkin me ollaan luvattu parlamentaarisesti melkein miljardi nyt sitten edunsaajille tuosta vuodesta 2024 eteenpäin, niin se käppi kasvaa tällä hetkellä tosi, tosi paljon. Kyllä. Veikkauksesta vielä, että miten tämä monopolin purkaminen, mitä kokoomus on esittänyt, miten sitten näkyisi niin sanotulle tavalliselle kansalaiselle, joka tykkää pelata rahapelejä? Et mikä muuttuisi? No eipä juuri mikään. Että siinä on monta niin kuin mahdollisuutta. Muun muassa suomalaiset tykkää pelata lottoa ja lotoon pystyisi itse asiassa jättääkin sitten ihan sen vanhan monopolin alle. Että näin on toimittu monessa eurooppalaisessa maassa. Se digipelaaminen on ainoa sitten, joka muuttuisi ja meille tulisi sitten enemmän toimijoita, enemmän tarjontaa. Että varmasti nämä digitaaliset kanavat, alustatalouden ihmiset, jotka ymmärtää, mitä tuolla tapahtuu, niin näki sitten sen muutoksen, mutta ei varmasti semmoinen keskiverto ihminen, joka on hiukan lottoa, niin ei tulisi huomaamaan sitten suuriakaan eroja. Mainonnassa ehkä voisi näkyä sitten, että todennäköisesti nämä sitten mainostaisi hiukan enemmän sitten
eri media-alustoilla, mutta että muuten ei suurempia muutoksia. Mm, kyllä. Tämmöinen tilanne, kun kävelet siellä kotikaupungissa Jyväskylässä vaikka paikalliseen City-markettiin ja näet, että siellä on sitä eläkeläistä ja tutkitusti pienituloiset ihmiset lataa kolikkoja peliautomaatteja, niin mitä sä ajattelet tästä? No se on väärin ja mehän ollaan niin kuin kokoomuksena linjattu se, että nämä pelikoneautomaatit pitäisi laittaa nyt jatkossa valvottuihin tiloihin. Ne on aika valvomatta monissakin paikoissa. Tässä on sinänsä hyviä uudistuksia tulossa, että nythän nämä kaikki menee niin kuin, tunnistuksen taakse, joka todennäköisesti tulee laskemaan sitä kynnystä sitten ainakin siinä, että pelattaisiin sitten liikaa, koska siis sä joudut sinne tunnistautumaan. Toki siinäkin voidaan sitten väärinkäyttää järjestelmää, että tunnistaudutaankin kaverin kortilla ja näin poispäin, mutta että kyllä nämä niin kuin uudistukset sinänsä varmasti tulee niin kuin pelihaittoja laskee, mutta todennäköisesti ei tarpeeksi ja sen takia me haluttaisiin nämä pelikoneet sitten valvottuihin tiloihin. Joo. Tähän loppuun, pelatko itse pelikoneita? Itse asiassa en hirveästi, että satunnainen lotto ja kerran kuussa ehkä lottoon sitten, joo, mutta että en sen enempää. Joo, etänä eduskunnastakaan löytyy pelikonetta. Ei löydy, joo, kyllä pelikonetta täältä, joo, onneksi. Kyllä. Sinuhe Wallinheimo, kiitos paljon haastattelusta. Ja ensi viikolla jälleen uusi puheenaihe ja uusi vieras. Seuraa sivustoa verkkouutis.fi.